No niin. Marjan poimintavideo on kuulemma saavuttanut kulttisuosion, että kuulemma jotkut katsoo heti päivittäin. No nyt sitä tulloo lisää. Vuoden 22 edition. En tiedä, on niin huono tuo. Huono tuo sihti. Katsotaan, onko... Jaa, kaatuko? Katsotaan, onko mitään edistystä tapahtunut. Maha on ainakin kasvanut jonkun verran. Mäki eilen jo kyseli, että kuvasitko videot? No, että ei. Nyt sitä kuvaa. Olisiko semmonen pari tuntia ensi alkuun sopiva kesto? Oho, nappia. Ei tiedä mistä näitä ottaa. No ei, nyt tippu hyvää terveyttä.
sitten kun tässä keräsin, niin ihmetteli. Tämä onko pauke kuulumaan, niin vissiin sorsan metästä. En minä tiedä alkoiko se eilen vai. Ai niin, mullahan repes housu. Toivottavasti se ei näe tuossa vilmiin. Ei oo ikinä ennen housut revennyt ja taas kävi niin. En tiedä kuuluuko ne. Tämän puskan ajattelin kerää. Mutta viime vuonna tämmönen tuulinen keli.
Ja pari oksaa vie. Eiköhän se riitä. Mullahan ei ikinä sitten muuten ole clickbaitteja, eli tääkin video oli tasan tarkkaan niin tylsä kuin alkuasetelmat antoi olettaa. Sillä lailla. Ei, täällä on mennyt kameratkin ihan. No niin. Meni pilaalle tämä villi.